Geronomin opinnot on mun mielestä tosi monipuolisia. Siihen kuuluu niin kuin ihmisen vanhenemista, sitten myöskin paljon palvelujärjestelmästä liittyviä asioita ja käytännön työharjoittelua. Käytännön työharjoittelu geronomin koulutuksessa on hyvin monipuolista. Ikäihmisen arkeen liittyvää toimintaa, palveluasumiseen liittyvää toimintaa ja johtamista ja kehittämistä ja hyvin monimuotoisesti saa tutustua siihen käytännön niin kuin ikäihmisen elämään. Opinnoissani mun mielestä parasta on ollut ehdottomasti se oma ryhmä. Semmoinen lämminhenkinen tunnelma tuossa geronomikoulutuksessa ja se on hyvin niin kuin opiskelijalähtöistä se opiskeleminen Seinäjoella. Ja minun mielestä niin kuin työharjoittelut on se paikka, missä sitä koulun teoriaa sitten oikeasti opitaan. Niin se oli syy, miksi valitsin ja miksi hakeuduin Seinäjoen ammattikorkeakouluun.